Moikka! Mä halusin tehdä tämmöisen videon, missä mä kerron, että mitä hiustuotteita mä käytän ja että onko mä tehnyt jotenkin väärin, koska mulla lähtee siis ihan super paljon hiuksia, varsinkin kun mä käyn suihkussa ja mä teen aina silleen, että mä pesen hiukset aina, se vähän riippuu, 2 kertaa viikossa, ehkä enemmänkin, en nyt tarkalleen muista. Mä en ole pitkä aikaa nyt värännyt tyviä, koska mä oon huomannut, että mun oma hius on tällaista niin kuin todella hentoa. Ja joo, tää on very nasty, mutta halusin vaan näyttää, että minkälainen mun harja on. Ja vaikuttaako se myös siihen, että minkälainen harja sulla on. I don't know, mä en tiedä. Mutta lähdetään suoraan näihin mun tuotteisiin. Nämä on siis vähän vaihdellut nämä mun tuotteet viime aikoina. Ja mä en siis tiedä, että mikä niin shampoo mulle mun hiuksissa sopii. Kun mä teen näin, niin mun lähtee siis tällaisia pieniä haituveja. Sitten kun mä teen näin myöskin, niin siis täältä lähtee nyt ihan sikana näitä hiuksia. Mä en niin tiedä, että mitä mun tässä tehdä. Niin jos teillä on jotain vinkkejä antaa, niin laittakaa kommentteihin, niin otetaan vastaan. Anteeksi tuosta metelistä, mutta siis mä oon siis semmonen ihminen, että mua kiinnostaa, että paljon tämmönen puteli maksaa, koska mä en todellakaan aio ostaa mitään 30 sellaista möhkälettä, että mä saan mun hiukset niinku parempaa suuntaa. Tosiaan vitamiinitkin auttaa siihen, mut mä en tiedä niinku mitä mun tässä tehdä. Ja mä oon niin yksin tämän asian kanssa ja mä halusin tehdä täällä tukella jotain, mä halusin värjätä sitä, mutta mä en uskalla enää, koska mulla on tällaisia pieniä haituvia täällä näin. Missäköhän? Tässä näin tällaisia katkenneita kohtia. Ja mä en tiedä, mutta lähdetään noihin puteleiden pariin. Mä oon siis käyttänyt tällaisia tuotteita nyt viimeisen parin vuoden aikana. Nämä 4 tuotetta on ollut mun käytössä aika monta vuotta, niin kuin sanoin. Tosiaan tää on siis olisiko nämä on Hilsa shampoo. En voi olla väärässä, mutta ainakin tää on Hilsa shampoo. Ja tää on tämmönen ravitseva ja hoitava kuivat ja käsitellyt hiukset. Mulla on siis, mä oon käynyt kampaajalla joskus, en edes muista. Niin siellähän tulee semmonen, niin jos haluatte ostaa sieltä kampaajalta semmosen putelin, niin se on ihan super hyvää, mutta kun en oikein voi ostaa, koska Joo, vielä nämä 2 tuotetta, nämä L'Oréal Parinin, ei Parinin, vaan Parisin tuotteet. Nämä on ollut mulla todella kovassa käytössä, mutta nyt viime aikoina mä en ole kovasti käyttänyt tänään. Ja en tiedä miksei vaan niin kun mun hiukset on paremmassa kunnossa. Voi olla sekin, että mä oon värjellyt niitä todella paljon. Ja näin. Ja nyt mä oon siis löytänyt tän Tresemmeen tämän tuotesarjan. Ja mä oon siis käyttänyt mun muistaakseni tästä sitä ehkä joku tämän kokoista ihan sikaisoa putelia. Ja siis voin sanoa, että se oli ihan superhyvä mun hiuksille. Ja nää on nyt mun must have tuotteet. Ja siis mä ostin tällaisen. Tää on niinku sävy shampoo. Ja eihän tässä nyt oikein oo niinku mitään kauheasti sävytettävää, koska mun oma tyyviväri on tämmönen. Alkaa tulee oma väri tuolta noin. Mut joo, mennään sit suoraan noihin tuotteisiin, mitä mä käytän sitten, kun mä oon käynyt suihkussa. Joo, lähdetään noihin, mitä mä käytän yleensä suihkun jälkeen. Ja mä en tiedä, onko mä oikeesti tyhmä vai tyhmä, että ne pitää olla siis sellaiset pyyhekuivat hiukset, että noi aineet niin kun menee siellä sun hiuksiin. Mä laitan niin kun suoraan märkiin hiuksiin, niin ei mikään ihme, että mulla on tällaiset lättärät hiukset. Mutta mä oon käynyt siis normaalisti ostamassa nää Veira vai mikä tää nyt onkaan, en osaa lausua noita, mutta nää 2 tuotetta on ollut mun kovassa käytössä. Sitten on ollut tää, en edes uskalla lausua.
Ja sitten ollut tämä tuote. Tämä. Ja siis mulla on ollut se SP:n hiusöljy. Siis se on ollut ihan superhyvä. Harmi vaan, että se maksaa ihan super paljon, niin en voi sitä kauheasti ostaa tai raski ostaa sitä. Ja sitten on ollut tää Vousuihke, siis tää on ollut ihan superhyvä. Toi SP ja tää. Ja sitten on ollut tää kreatiini öljy. Ollut kovassa käytössä. Et jos teillä on vinkkejä antaa mulle, miten kannattaa hoitaa hiuksia ja näin, että mä haluaisin niinku paksut hiukset. Ja mä oon miettinyt myös sitä rosmariiniöljyjuttua, mutta en ole vielä tehnyt sitä. Tai siis mä oon tehnyt sitä, mutta ja näin. Mulla on siis vielä yksi tuote, se oli joku öljy, hiusöljy vai mikä. Se oli kuitenkin joku öljy se oli. Tää on vähän erilainen video, mitä te olette tottuneet katsomaan mun kanavalla. Ja mä en oo siis pitkä aikaa tehnyt mitään videoita, paitsi TikTokkiin. Jos teitä kiinnostaa mun TikTokkiin, niin mä voin linkkaa kaikki mun somet tonne alas. Ja joo. Ja muutenkin saatte ehdottaa mulle, minkälaisia videoita haluatte multa ja tällaista. Se on ei muuta kuin adios.